Niin mulla on sulle tähän tämmönen leikkimielinen visailu. Nyt onks tää sun lapsi? Klassikoksi muodostunut ohjelmaosio. Että kuka näistä on Johanneksen Beetta? No niin. Ja tässä on siis 4 vauvakuvaa. Joo. Ja 3 niistä on kavereitten vauvoja. Ja 1 on minun Beettani. Okei. Ja mä en siis valitettavasti halua näyttää näitä kuvia kuulijoille, mutta tehdään tää silti, että tunnistaako Tume? Joo. Että kuka on Johanneksen Beetta? Onko se A, B, C vai D? Olkaa hyvä. No niin, Sä katsotaan. voit kuvailla vähän, että löytyykö mun klyyvaria sieltä, että löytyykö pikkurakko-energiaa mistä No tossa on kiipeilykuva, niin eikö toi nyt ole ei se ole ton näköinen. Eikö? Tuolla on hullu perunanenä. Mä toivon, että nää on oikeesti sun kavereiden. Ne on mun kavereitten lapsi, älä hauku niitä liikaa. Joo. Toi yksi on ihan hämmästyneenä tossa. Niin se what the fuck? Se on säikähtäneen Et sä näköinen. ole oppinut tuolla tunnetta vielä, niin älä ole tommonen performatiivinen. Mutta kyllä se on toi 4 tossa, oikea alakulma ihan selkeä. Okei, elikkä A, niin oikea alakulma. Ei, anteeksi, se on toi 3. 3, mistä näin päättyy? Silloin sun vaimon silmät, joihin minä uppoan. Nice. Onneksi sun vaimolla on pikkusisko, tietsä. Nice, hyvä kuulla. Puhutaan tästä sitten tällä kaudella Eikö enemmän. se ole toi 3? Eli lukitsetko vastauksen 3? Numero 3. Kyllä. Laita meille joku jinkku, joka niin kuin nostaa tunnelman, että... Onpa vaivaannuttavaa kuunneltavaa. Oli varmaan aika vaivaannuttavaa kuunneltavaa, kun Tume heittää rykää Johanneksen vaimosta, mutta... Ja. Oliko se se? Ja vastauksesi on... Oikein! No, aplodit tuli jo. Mut hyvin tunnistettu, että siis vauvathan usein näyttää ei-vauvaisille niinku aika samalta, mutta sä tunnistit kuitenkin mun lapsen, mä oon ylpeä susta. Joo, kyllä mulla on toi niinku, kyllä mä tiedän kyllä noi kasvomuisti on ihan kova ja tolleen. Joo, mun vauvalla on mun silmäpussit ja muuten aika paljon vaimoni piirteitä. No, mutta sehän on oikeesti vaan siis siunaus. Kun meillä on tää niinku työttömien ja sotaveteraanien alennus, niin miten olisi semmonen nykyisessä taloustilanteessa tämmönen työllisyysalennus? Joo. Kun meillä on nämä työttömän vuorot, mitä me itse käytetään tällä termiä. Eli siis keskellä päivää, kun muut on töissä, niin käydään vaikka salilla. Silloin on ihana rauhallista. Työttömän vuorolla. Niin jos semmoinen työllisyysalennus, että jos näyttää vaikka työsopimusta uimahallin kassalla, niin saa siitä alennusta. Sulla on hyviä ideoita. Et kun työttömien vuorot alkaa pikkuhiljaa olla aika täynnä, tai oikeastaan ei välttämättä edes ala, koska jengille ei ole varaa, mutta silti, että voisi tämmöinen Uno reverse. Että hei, I'm employed. Okei. Niin, okei. Hei, äijä me tuo maksetaan verovaroja sulle, yhteiskunnalle, niin tuu tänne. Joo. Et vähän motivoisi niinku käyttää palveluita niinku työllisetkin ihmiset. Joo. Kelle se olisi sit kallista? Mikä? Vaikka uimahalli, että jos siellä on työttömien, eläkeläisten, sivareiden alennukset ja lastenlippu, niin, ja sitten on työllistettyjenkin alennus, niin kelle se olisi sitten sen täyshintainen 7,20 €? Hei, hyvä pointti. Ehkä tehdään silleen, että työttömät maksaa enemmän. Me tarvitaan lepoa. Toi on kyllä tosi hyvä pointti. Mä en osaa tohon vastata. Musta tää oli vaan hauska läppää työllisyysalennus. Se oli hyvä läppä. Hyvä, että meillä ei ole mitään podcastia, missä me käytäisiin näitä ajatuksia läpi. Mut hei, pidetään tää meidän ohjelma-osio, että vaikeisiin vastauksiin helpot kysymykset. Vaikeisiin kysymyksiin helppoja vastauksia. Tai kyllä. semmonen progressiivinen. Verokorttia näyttämällä maksat verokortin mukaan. Niin progressiivisuus ihan kaikkialle. Joo. Ei siis edistyksellisyyttä, vaan progressiivisuutta tässä kontekstissa. Et siis, joo. Et sillä äijä tienaa 100 tonnia, tää uintilippu on sulle 85 €. Joo. Vähän niin kuin sakot Suomessa. Hyvin tärkeä uutinen jälleen kerran Iltalehti otsikonnut, että Suomen pisin paikan nimi on hurja sanahirviö. Selviätkö tästä sanasta takeltelematta? Mä en selvinnyt edes tuosta otsikosta takeltelematta, niin katsotaan, onko mä parantunut mun lukihäiriöstä vai ei. Siitä voi parantua. Mä menen täällä ihan niin kuin raakana koirana ineen niin sanotusti, nimittäin. Hei, tiedätkö mitä? Mä ruudun miettimään, että ehkä tää meidän pakotus tästä suomen kielen rappeuman pelastamisesta ja siitä, että me ruvetaan pakottaa näitä enkkufraaseja suomeksi, ehkä se toimii ajan kanssa. Todellakin. Et vedit sä ihan raaka koiratitko sinä tuon, vai onko se nyt... Lopetin ihan kylmänä kalkkunana sen Niin, raaka koiratyylititko sinä tuon. Mutta katsotaan, miten mun suomen kielen lukeminen nyt toimii. Maarianhamina on varsin pitkä. Kristiinan kaupunki taitaa olla vielä pidempi. Kumpikin on suoranainen tynkä verrattuna Suomen pisimpään paikan nimeen, joka on
Anteeksi, nyt Oi heti, no niin mun vi- pitää niinku vähän nojaa eteenpäin. Tiedätkö, kun vanhukset lukee jotain, niin laittaa tälleen kauas, niin mä teen sen. Joo. Äteritsi puteritsi puolilauta tatsi jänkä. Sitten siellä on Aplodit, siellä- haloo, okei, aplodit. Venä. Mä oon oppinut. Mä löydän nykyään nopeammin. Joo. Mä oon opetellut ulkoa tän. Ja nyt Siis siellä on joku tukari, siis varmaan ihan mega jurris joku äijä vaan heittänyt tai sanoja kirjaimia yhteen. eikö Sille, tää on sammunut hyvä. vaan näppäimistä päälle. Mä luen tän nyt nopeasti vielä. Äteritsi puteritsi puolilauta tatsajänkä. Okei, kyseessä on Lapin Savukoskella sijaitseva suoalue. Venä, mikä äteritsi putsiriti puolilauta jänkä. Joo, äteritsi puteritsi puolilauta jänkä. Sano Toi on nopea. niinku joku ärrän kierrän orren Niin ympäri. on. Anna mä luen sen. Mä Joo. ei ihan mene ulkoa Se vielä. on tosta. Äteritsi, puteritsi, Joo. kalinka. Tämän takia mä myös vähän kannatan sitä suomen kielen rappeutumista, että tää on liian vaikeet. Äteritsi, puteritsi, puolilautatsi, jänkä. Eikö se ollut vaikea? Äteritsi, puteritsi, puolilautatsi, jänkä. No niin, opettele toi ja ala käyttää. Hei, joo, mistä sä oot tulos? Äteritsi, puteritsi, vittu. Puolilätsä jänkä. Joo, lippalakki, shottilauta, yökyöpelinen. Mutta se, että sen nimi on toi, niin, mutta et kyseessä on vielä siis Lapin Savukoskella sijaitseva suoalue. Toi kuulostaa, Niin. että siellä murhataan jengiä. Se, siis, Äteritsi, puteritsi. jos True Detective kuvattaisi Suomessa, niin se olisi niinku tuolla. Siellä suolaa semmonen noita semmosessa Joo. mökissä ja äteritsi, puteritsi. Siitä se nimi tuli. Laitetaan lepakon siipeä minun äteritsi Onkohan puteritsi. kenties Wuhanista kotoisi oleva noita? Lepakkoa. Myyrän purema hantavirus, äteritsi puteritsi. Johanneksen vappujuhla, vauva-incident. Mä näin taas semmoisen videon, missä toimittaja Viinissä antaa itävaltalaisille ihmisille jotain suomalaista herkkua, jotain fucking vihreätä kuulaa, että laita tää sun suuhun ja sano mielipide. Ja sitten näitä tulee aina tasaisin väleajoin niin kuin ihan ammattitoimittajilta ja tiktokkailta, jotka menee silleen, että hei, mä oon vaihdos Jenkeissä, nyt mä annan suomalaista pirjato. Katsotaan, että kauan se valvoo. Niin aina silleen, lopettakaa se fucking salmiakin tyrkytys. Niin tää on toinen, mitä niinku, että silleen, hei, sano, now you say äteritsi, puteritsi, pöliitiksi, lanka. Ja sit se ulkomaalainen silleen, äteritsi, this is too difficult for me. So, yeah, Suomi, Finland, let's go sauna and avanto. Onks toi Suomi ainut paikka, missä tehdään silleen, hei sinä, Niin? syö tää. Ei kukaan kreikkalainen tuu tyrkyttää petaa mulle tuolla kadulla. Italialainen silleen, have you ever tried this one? It's the pizza. It's a meatball. Sitten on vaan, yeah, I know that. Että ei mikään muu, siis okei, jotain eksoottisia herkkuja, että onko se Japani syödään sitä pallokalaa, niin ei kukaan tuo japanilaiset tyrkytä mulle pallokalaa. Mullahan ei kuulu mitään se ihmeempää kuin, että on ollut perus vähän kipeä tai joku 3. kerta kuukaudessa, kun kipeä, eipä se mitään, eikä lapsi edes päiväkodissa, mutta lapsi on siis siirtynyt seuraavalle tasolle vauvauinnissa. Oho. Kun siellä pikkusissa vauvauijissa vielä laulettiin vähän pieniä sammakoita ja etana Elliä. Niitä seuraavassa ryhmässä siis soi Blind Channel, vetää tai vesiliukumäkeä siellä, tiedät. Se on hurja meininki, niin katsoo miten se oppii siellä vetää pääkkiä. joko se vetää kartsaa siellä, se on pakko tehdä, shoutout Arttu Laitinen. Joo, mä heitin Arttu Laitinen rakastaa hyppää kartsaa. Se on siis asia, mitä hän tykkää tehdä. Siis anna sille joku yksi Lohjan vanha kaivos, niin se on siellä jo. Se on pohjalla niin kuin nuo lapset, jotka huutaa tuolta kaivosta. Siellä ne huutaa. Siis se on siis, mitä Dudesonit halusi tehdä jotain munilleen, niin siis Arttu haluaa hypätä kartsaan. Joo. Tuo on vähän tiedätkö kuka mä haluaa myös hypätä kartsaan? No se on mummi, kun se ei saanut huomioon joulupöydässä Se ja on näkee klassikko. portaiko. Toi on kyllä meikäpoika. Sit kun jos minulla on lapsenlapsia ja perhettä ja sellaista, mikä on tosi epätodennäköistä tällä tahdilla, niin kyllä mä joulupöydässä silleen, perkelee. Mäpä käyn tuolla yläkerrassa hakemassa sen viskipullo. Sit suoraan ihan Arttu Laitisen kartsaan ne 2-kerroksiset portaat alas. Jos mulla on omakotitalo. Toi on oikeastaan ainut ehto, miksi mä haluun omakotitalon, että mä voin hyppää portaat pää edellä. Tiedätkö, mitä minun isoisä teki, kun se halusi huomioon? No. Tappoi lehmälapsen. Sulla on muuten sepalus auki. No ei, totta kai. Hevoset karkaavat. Hevoset karkaa siellä. Tiedätkö muuten, mistä tulee toi hold your horses fraasi? Kerroppa. No, että sun pitää siis hold your horses
Ja missä niitä hevosia pidetään? Tallissa. Mm-hmm. No mikä on talli englanniksi? Tää on nyt pop quiz. Talli englanniksi on Stable. stable, kyllä. Niin, eli sun Joo. pitää pysyä vakaana. Stay Okei, stable. joo. Eli hold your horses at the stable. Aha, okei. Mut hei, kiitos tästä. Kielirähinä paisuu. Nyt puhuu Janne Saarikivi. Kielitieteilijä Janne Saarikivi pitää englannin kielen käyttöä Suomessa eri tilanteissa ongelmallisena. Valtiovarainministeri Riikka Purran vaatimuksia hän sen sijaan pitää populistisina. Mitä ne vaatimukset on ollut? No täällä totta kai Riikka Purra on puhunut sitä, että pitäisi saada kaikkialla Suomessa siis suomeksi palvelutilanteissa niin kuin lääkärissä ja Meepä tonne Tammisaareen huuteleen, niin joo, se saa on, vaan ruotsiksi. niin näinpä sieltä saa monesta paikasta ruotsista, mutta sehän on toinen kotimainen. Tämähän siis kuulostaa ihan kivalta ajatukselta, että pitäisi niin kuin saada suomeksi näin, mutta sitten aikamoinen lääkäripula meillä taisi olla ja näin, mutta Janne Saarikivi on kova jätkä, se puolustaa suomen kieltä ja meilläkin tässä ollaan lipsahdettu paljon sinne Finglishin puolella. Kyllä. Ja me ollaan yritetty sitä nyt vähän, ettei suomen kielen rappeudu. Mä oon helkkarin tietoinen siitä nykyään, mutta oikeesti siinä on se, että kun nuo suomennokset toimi niin hyvin ja että kun se ei kuulosta niin hienolta suomeksi. Niin, se on. Mutta mun mielestä Janne Saarikivi voisi olla hyvä vieras, että me voitaisiin sen kanssa puhua tästä Finglishistä, että mikä on ongelma, mikä on problem niin sanotusti. Voitais vaan ragebaittaa sitä koko Joo, ajan. Hei, kiva kun suututetaan tulit se. tänne meidän podcast-officelle tänään. Joo. Kävit sä jo lunchilla tätä ennen ja onko viikonloppu jotain dinner-hommia vai käyt sä niinku kerholla vai Uskaltaisitko sä? käyt sä niinku tilaa sieltä yhden ciderin vai otatko sä niinku ööliä sen sijaan vai missäköhän konteksteissa mä käytän muuten Finglishia? Joo, no. Koko ajan. Paljon muitakin asioita, että esimerkiksi Helsingin keskustassa näkee kaiken maailman menuut, eli ruokalistat englanniksi, koska tänne odotetaan turisteja ja he voivat sitten lukea englanniksi tai näitä huippuosaajia. Mutta auta armias, jos onkin sitten vähän kaukaisemmassa paikassa kuin Helsingin keskustassa, vaikka joku pieni pizzeria, niin ei siellä voi olla englanniksi toi ruokalistat, koska heiltä pizzerian pitäjältä odotetaan, että vittu puhut suomea, anteeksi Joo. kiroilu. Että se on niinku double standards, niin Joo, sanotusti, joo, niin kuin aivan. englantia. Oliko siinä kaksoistandardit kenties? Ai joo, kyllä. Noi. Me tarvitaan Janne tänne vieraaksi. Ei mun muuta. Lapset kuuntelevat tuhannesta. Wow. Toi melkein jo pelotti mun. Mä en yhtään tykännyt siitä varjonyrkkeilystä, enkä siitä tunteesta, kun säkkiä Ai hakataan. tunteesta. En siitä tunteesta, kun hakkaa sitä säkkiä. Ja sitten mut silti mun faija jotenkin pystyi manipuloimaan mua silleen, että se oli aina silleen, että kun se oli semmoinen aloittelijaryhmä ja faija kävi samaan aikaan siellä treenaan ja sitten se tuli mulle aina väliin sanoa, että hei, että toi ohjaaja tuli kysyä multa, että kuinka monta vuotta sun poika on harrastanut nyrkkeilyä, että sä oot sen verran hyvä, että ne luulee, että... Sitten mä oon ihan silleen, okei, Että sä oot se äijä. mä oon se äijä, mä oon siis Herran Jumala. Sitten faija tulee taas silleen, että joo muuten, että mä katsoin niitä muita, niin sun pitää ehkä aika nopeasti hyppää sinne niinku advanced tasolle, että Tai anteeksi siis minne? kehittyneemmälle tasolle. Edistyneisiin. Kyllä, vauvoinnin seuraavalle tasolle, Blind Channel liukumäkeen niin sanotusti. Niin. Ja, ja sitten toi ohjaaja tuli taas sanomaan mulle, että toi on kova toi Johanneksen oikea koukku. Ja sit mä oon ihan silleen, okei. Mut sitten, saatana, Svengissä, helsinkiläinen karaokebaari Iso Robertin kadulla, legendamesta. Siellä oli tämmönen nyrkkeilyn vempain, tiedätkö mitä baarissa? Joo. Et silleen niinku miehet olettaa, että jos mä lyön yli 500 tossa, niin naiset tulevat luokseni ja silleen, että oi Markus, lyö minua. Hei, nyt varovasti sun pitää muistaa se, että Lapset kuuntelevat tuhannesta. futiksesta tuli se, että siis mä tosiaan sitä viikon harrastin ja ymmärrän kyllä, että se ei ole kaikkien laji, ei se nyt munkaan, kyllä mä tykkään siis höntsäfutista, voidaan silloin tällöin, en ole kyllä hetkeä pelannut, mutta se viikko tai mikä pieni aika, kun mä sitä harrastin, niin kyllä mä muistan, että mä olin oikeastaan se jäbä siellä kentän reunalla silleen, että ei kiinnosta muuten yhtään. Ja. Kaverin kanssa seistään siellä meidän maalilla silleen, koko meininki tapahtuu siellä toiseen puolella ja sitten mä muistan vaan, että hei, olisiko läppä kusta tähän maalitolppaan. Nyt me vaan siellä silleen, pissalla, memes, oho, hauskaa. Et ei sille yhtään kiinnostanut, taisi coachi kattoo silleen, että joo, et ei noit
noi ei minnekään gillaan mene pelaa. Eikä ei ole kutsuttu killaan kyllä. Ei oo gillaa tullut kutsuu. Ja koripallo on muuten siis, Jeesushan harrasti koripalloa. No niinhän se harrasti kyllä, Joo. se heitteli niitä. Se heitteli Heitti leijappei. Heitti flip-flopitkin alas kolmosia ja täysin levypalloa Juudas ottaa siihen. Minne sä meet sen pallonkaan? Vittu se petti taas. Ja kyllä sillä, aina kun Jesse oli kentällä, piti ottaa aika monta varapalloa, kun se puhkoi niitä palloja sillä naulalla, mikä oli sen kädessä. Joo, stigmalla satana se. No, se heti, kun jos Jeesus ei päässyt heittämään, niin sillä tuli ärrimurri ja se vaan, nyt mä teen tämän. Kyllä. Kyllähän siinä kun heittää rykää siinä niin kuin tunti päivässä Oskun kanssa, rakkautta Oskulle, niin tulee välillä silleen, että ui toi olisi ollut kiva tuhannekseen. Ja sitten kun mä heitin siellä vaikka Crazy Frog-läppää, niin kyllä mä olin silleen, että nyt meni vähän sossit ja piimät sekaisin. Toi on, jos niinku deittailee samaan aikaan useampaa ja sitten heittää sen läpän ja tajuu heti, että kun tämän mä kerroin sille toiselle tänne. Et nyt mä kysyin tuolta, että hei muistatko se tämän jutun ja mä tajusin saman tien, että se olikin se toinen. Vähän sama kuin mä siis sanoin mun nykyisen vaimon silloista koiraa. Toi on vittu hyvä toi nykyinen vaimo. Sanot sä aina, että hei tässä on moi, tässä on, mä oon Johannes, tässä on mun nykyinen vaimo. Eikö mä sanoin itse asiassa ensimmäinen vaimo? Joo. Mä haluan olla semmonen niinku 50 jäbä, mun ensimmäinen vaimoni soittaa. Lasten ja äitis, mä oon baaris viskillä ja ihan silleen Mad Men tunnelmissa sille ensimmäinen vaimoni, jonka kusin, the one, yksi joka pääsi pois. Kyllä. Simpanssit ajautuivat raakaan sisällissotaan Afrikassa. Joo. Mehän puhuttiin tästä itse asiassa. Ai, te ootte puhunut? Oskun kanssa. No, haluatko sä heittää vielä kertausopintoja äiti, niin mitkä läpät kerroit? Just se, mikä uutinen me käytiin siellä, niin nostat se. Ei siis siellä käytiin läpi sitä, että apinoiden sisällissotaan raakaa peliä siellä, ja punaiset apinat itse asiassa Hakaniemessä on Joo. Mulla laittoi kaveri tämmöisen kutsun, että meillä on 29. päivä tämmönen ammattijärjestökierros, niin sehän on. Punaiset apinat Hakaniemessä. Punaiset apinat Herranjumala. Tätä me ei Joo, heitetty. kenen joukoissa seisoo. Tätä me ei heitetty Sori, se on vasemmista. Oskua Johannes Sousa, että punaiset apinat Hakaniemessä, eli SAK. Okei, no niin hei, shout out SAK. Hei, poliittista satiiria, hei, vähän tällaista näin. Joo, mulla on unelma saada CSI-kansioihin spermavippi. Okei. Se on se, kun ne tutkii aina CSI, että silleen, onko se sperma? Onko niitä sohvaspermaa? Käyttikö ne omaa rahaa tähän spermaan? Käyttikö ne? Onko munalle on tehty jotain, täällä on spermaa? Mun unelma olisi tehdä leffaa, laittaa siihen omaa rahaa. Mulla on vielä tämmönen, että heittää heittotähti. Mulla jotenkin tosi paljon liittyy heittämiseen, että on heittää boomerangia ja sitten heittää heittotähti seinään. Mutta eipä mulla muuta. Heittää sitä meidän tosi kuumaa vararehtoria. Heittää? Siis heittää vararehtoria? Mä käyn heittää nopea. Toi on tosi törkeä lause, mutta kyllä sä tiedät, mitä se meinaa. Niin siis nusasee jotain vararehtoria. Siis mitä vittua sä selität? Antilooppi ammuttiin kuoliaaksi eläintarhassa Viinissä. Joku ampui antiloopin sen aitauksen ulkopuolelta lauantain ja sunnuntain välisenä yönä. Nuori antilooppi ammuttiin kuoliaaksi eläintarhassa Viinissä Itävallassa. Sherburnin eläintarhassa kertoi asiasta tiistaina uutistoimista AFP. Toistaiseksi tuntematon ampuja antiloopin sen aitauksen ulkopuolelta. No on toi nyt aika goater. Vielä parempi, jos ollut, olisi ampunut sieltä sisäpuolelta. Joku toinen antilooppi, että vittu mä en jaksa sua enää, nyt riittää. Tuo on vähän sama kuin jossain leffassa, että tämä puhelu tulee tämän kämpän sisältä. Silleen, että joku toinen antilooppi ampuu, mutta siis kuka hemmeti Taavo on ampunut Viinissä vittu antiloopin? No sentään ne ei sutta ampunut, kun siitähän on keskustelua ollut, että susia ei saa ampua. Antiloopit, go for it. Susia pitää ampua Suomessa päähän ja antilooppeja Viinissä eläintarhassa. Kuka menee metsästään eläintarhaa? Toi on kyllä, tiedätkö, toi on pay to win. Siis toi on liian helpoksi tehty. Ja silleen, että joo, että on Wolf Palmeen murhaaja kateissa tai näin, että kuka oli Viltä ja Jack, mutta kuka emmetti ampui se antiloopi? Että jos me ei sitä saada selville, ampuiko se jollain fucking jääluodilla aika suli, että sitäkään ei löydetä. Joo, eikö sillä oli leikattu haulikko? Niin. Gätti messissä. Singo. Vai ampuiko se jossain niinku kunnon kerrostalon katolta, semmoisen kunnon niinku palkattu murha? Mitä se antiloppi ties? Että se piti vittu niittaa. Mitä se pito pahaa antiloppi on sulle tehnyt? Toi on ihan hullu juttu, mutta mä haluaisin. Oli joku listaus, että
niinku suomalaisille rekisteröidyistä aseista. Niin oli, että kun ne aina joka vuonna niin silleen pyytää niitä ja niitä saa palauttaa sinne ilman seuraamuksia. Niin, eli luvanvaraisia aseita yksityishenkilöillä koko maassa. Eli Suomessa 546 000 ihmisellä on haulikko. Sitten on kivääriä, pienoiskivääriä. Mutta se, missä me päästään hassuttelupuolelle, on se, että täällä on 2000 ihmisellä on kaasuase. Pierusrei. Mennään 40-luvulle. Joo. Sitten on 344 on rynkky. Kenellä on rynnäkkö kivääri? Mutta joka tapauksessa lista jatkuu. Muu ase. 2118 ihmistä. Onko se ei lihavalmistaja, joka on muu leikkeellä ja muu makkarat? Niin totta. Joo. Vai onko se semmonen improvisoitu ase? Joku muu Astalo. mikä? Niin Astalo, että mulla on lankku, jossa on naula. Joo. Ja ne pitää rekisteröidä, Joo. että saa mennä mellakoimaan. Tehokas ilma-ase, 262. Tiedätkö ne, mikä perunatykki, vai mikä sen nimi on? Semmonen, niin onko joku perunatykki, joo, mutta mulla oli siis vaan noita lutkuja. Mutta tää on nämä 3 vikaa. 113 on rekisteröitynä Suomeen tykki. Onko se ne niinku taivaskallion ne ilmatorjuntatykit sille? Toi on mun, tohon on naapuriparkkeerannut viereen, ton toisen. Joo, näin me käydään kundien kanssa välillä metsästää jotain sieppoja. Saatanan iso tykki, ei siitä jää mitään mössöä tai mitään. Viekää mut viiniin, mä haluan tappaa antiloopi. Mut toi on kyllä Hemon Leija kella sitä, että mä oon ollut joskus silleen, kun mun faija oli radiotoimittajana, niin mä oon silleen porukoille ollut silleen, että hei, haluatteko nää mun faijan mikrofoni? Sitten kaikki, mitä, onko täällä oikea mikrofoni? Niin. Sitten mä oon, joo, haluatteko nää mun faijan porno VHS? Ei, missä se mikrofoni on? Niin joku on silleen, että haluatko nää mun faijan vittu tykiä? Autotallissa on tollanen, joo, että se ei nyt ampuu vähän vinoja ja kalibroitu tähtäintä, mutta kyllä sillä metsälle lähtee. Ei iskä, saaks mä lainaa sun tykkiä viikonlopuksi? Vittu hirveä ammut semmoisen reijää, että siitä mahtuu läpi vai 3 kundia samaan aikaan. Me tultiin Miihailen kanssa hirvestä läpi. Niin, hirvestä läpi. Ja granaatin heittimiä on 18 ihmisellä. Jos sä kuuntelet 1000 podia ja sulla on himas granaatin heitin, niin let me know. Mä oon aina halunnut granaatin heitin. Voiko siellä laittaa muut kuin granaatteja? Perunat Omena. Päärynä. Päärynää seinää granaatin heittimellä. Sitten on viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä. 8 ihmisellä Suomessa on vittu Sinko, tosta noin, ei kun olalle vaan ja vittu Korkeasaareen kattelee. Muutama ilves lähtee tänään. Ai, onko siellä antilooppeja saatana vähän niinku? Millä sä näistä? Millä sinä ampuisit? Kerro sinä kommenteissa, millä sinä ampu? Kaupallinen yhteistyö Patrian kanssa. Hei, päästiin tänään PR-tilaisuudessa kokeilemaan. Patria haastoi meidät ampumaan sinkolla. Päästiin ajelemaan paseilla ja täällä on myös tankki. Tää sinko jotenkin on mulle just sopiva sinko, koska tää sopii mun käteen ja olalle. Eikä rekyyli on niin kova kuin nois mun vanhoissa singoissa. Mä en päässyt ikinä ampua, ei kun heittää granaattia tai ampua sinkoa. Mulla oli vapautus muusta taistelua. Siis, en mä muista mikä se oli. Sä kerroit tämän vaan joku meidän palaveri lounas yksi päälle, että joo mä en päässyt intis heittää granaattia, kun mulla oli nuha. Joo, mulla oli vapautus. Sä oot puhunut tuhanneksessa tosta. Joo, mulla oli vapautus marssitaistelu- ja liikuntakoulutuksesta. Eli basically mä olin vaan semmonen jäbä, joka käveli niiden muiden perässä siellä. Niin. Mut mä en saanut koskea mihinkään aseeseen. Kun sulla oli nuha. Vissiin siinä saa ampua ampumaradalla, jos oikein... Sori. 2 metriä etäisyyt ja ase käteen. Mut siis mua nauratti jotenkin toi lause aivan saatanasti. Mä en voinut heittää granaattia, koska mulla oli nuha. Et sä kyllä se rannen liike, niin sehän tulee sieltä nenästä. Tume ei granaattia heitä, koska nenä on tukossa. Se oli sellaista. Joskus oli joku ekstra jakso, missä katsottiin, että millaisia eri aseita suomalaisilla on rekisteröitynä. Niin mites tällainen? Harvoin tarjolla. Yhdysvalloissa vuonna 1947 valmistettu vittu atomipommi. Toi on tehty tekoäly. Teho 21 kilotonnia. Säilytetty autotallissa. Oispa nyt ihan kuningaskingin juttu, että kyllä niinku, kun toihan on tehty tekoälyllä, tai mä toivon näin. Jos ei, niin mä olen kyllä YVAV valmiina. Haluatko sä kuulla mun mielestä ihan sikahauska jutu?
Joo. Tulee, Joo. nyt tulee. Kuuntele tää. Joo. Siis ja. bark fart on ihan hullu kombo, siis se on niinku jopa laiton, jos sun pitää naama poker faceina, niin Niin, että sun pitää siis haukkua ja sit pierasta. sika hyvä. Sika. Haukupa vähän mulle. Hauku mulle. Paras juttu laittaa date-appeihin, are you a dog person because? Sit siinä on vaan kuva susta tälleen. Ja sit toinen on, että laittaa vaan siihen ääniviestiin. Kuulostaako toi yhtään koiralta? Se kuulosti jotenkin, en mä tiedä, joltain muulta eläimeltä. Tämmönen pieni koira. Niin, mäkin haluan pienen koira. Mennään. Iso koira, joo. Auga. Tämä on ihan vittu hyvää podcastia. Kissa on paljon vaikeampi imitoida. Testaa. Mä haluan semmoisen kiisu, joka puhuu ihan vitusti. Tiedätkö? Kisu. Kiisu, semmonen, joka sille jäppää. Kissa on vaikeampi, tiedätkö? Et jos joku osaa matkia kissaa, niin laittakaa, meillä on fanipuhelimen numero löytyy tuolta, niin ei ole enää vaan on Siis mulla on ikävä Ei kun tää Venä. Joo. Tää on valkoposkihanhi. Valkoposkihani on silleen, tämä maa luvattiin minulle 3000 vuotta sitten, ja minä kakkaan minne minä vittu haluan. Osaatko ulkoa kissa ja koira laulaa biisin? En. Mennään seuraavaan uutiseen, nimittäin Helsingin Sanomat uutiseen, että onko natsilipun vetäminen salkoon rikos? Oikeusoppineetkaan eivät tiedä. Miten tälleen niin kuin mututuntumalla sä sanoisit, että onks fresh laittaa natsilippu salkoon? No ei. Miksei vaan sille, en tiedä. Niin oikeusoppineetkin on vaan, voi ei, minä en tiedä, mä tiedän. Ja sitten, no entä Pride-lippu? Entä Pride-lippu? Että mitä jos kohta saa mennä naimisiin koiran kanssa, niin sitten nyt laitetaan taas Heil Hitler! Heil Hitler! Herra Jumala. Leikatkaa toi. Leikatkaa toi. Toi on upea klipin alku, koska pitää olla aina joku koukku. Sanot mitä sanot Hitleristä. Niin se oli tosi kivasti tehty, kun se oli Mannerheimin synttäreillä. Se oli silleen, hello, now it's your birthday, Mannerheim. Yes, Kelaa let's miten party. siis, tämäkin TikTok-trendi, vaarallinen TikTok-trendi tämä. Oh, so cute! Joo. Niin musta se on aika cute, Joo. kun Hitler, se on piirtänyt kortin ja sanonut, mä voin viedä sut valtavaan syömään, mikä on siinä Elielinaukiolla. Tällä kortilla olet oikeutettu hierontaan minulta. Muistatko Tume tällaisen eläimen kuin punaperse paviaani? No muistanhan minä. Siis olihan se siis ihan mieletöntä, että on olemassa eläin, jonka tieteellinen nimi on punaperse paviaani. Joo. Kävikö sä kattoo korkeassa? Tää on kyllä outo tunne. Kelaa sitä, että meni siis lapsena sinne kattoo niitä paviaaneja siellä häkissä, vaan että tuolla on punaiset perseet. Herran Jumala. Mut mites? Siis tää on tieteelliseltään nimeltään Hamadryas. Niin, että siinä on ääs siellä nimessä. Joo. Hamadryas. Joo. Eli siis dry ass. Nyt tää ei ole lukea juttu. Vaippa paviaani, eli hama dry ass, eli pyhä paviaani. Niin, no sehän on yhtä hieno sana kuin tuo äteritsi, puteritsi, Lautatsi. Mä muistin se eilen lenkillä ulkoa. Äteritsi, puteritsi. Nyt kannattaa kuunnella nopea viime jakso, koska siellä opeteltiin siis suomen kielen... Pisin paikkakunta nimi. Kyllä, äteritsi, puteritsi, Puolilautatsi jänkä. Oikein. Äteritsi, puteritsi, puolilautatsi jänkä. Äteritsi, puteritsi, puolilautatsi jänkä. Hei, kiva juttu kaikille, jotka kuuntelee siellä vitun suolla, missä on se noita tekemässä lientä, missä on äteritsi, puteritsi, Hei, tähän väliin mä haluaisin myös muistuttaa, että meillä on tää 1000 playbook, eli kuten sanottiin, tässä podcastissa halutaan pakottaa uusia fraaseja, uusia sanontoja, uusia juttuja, mitkä ovat englanniksi bits. B-I-T-S, niin mitä sä tän suomentaisit, kun tää suomen kieli rappeutuu? Bits. Bittejä. Jekkuja. Palasia, pikkumurusia.
Niin nyt haluaisin muistuttaa kaikkia siitä, että muistetaan sitten tänä kesänäkin käyttää, kun mennään puhua paskaa jostain Terdelle tai mihin ikinä kahvilaan, niin käytetään sitten termiä, että joo, että siellä me oltiin oikeasti siis ihan etunimi, sukunimi paskaa puhumassa, kunnes se tarjoilija tuli ja puhui täydellistä suomea, ja se oli niin noloa. Eli etunimi, sukunimi, paskan puhuminen. Joo, etunimi, sukunimi paskaa. Joo, ja sitten seuraavia vähän uudempia tuulahduksia, uusia tuulia, niin tää siin lopetus joka sanaan. Eli niin. kuulemisiin, guunaamisiin, Sijoittamisiin. ryyppäämisiin. Se on kyllä hyvä. Siinä on vähän semmoista vanhan ajan klangia, mä tykkään siitä. Se on. Ja tämän viikon viimeinen pakotus olisi toi joku maailma. Tää Aivan. lähti varmaan, mennään vuoteen 2023, Ruisrock, ja sitten käydään siinä semmoista keskustelua, että mennäänkö tsekkaa toi keikka. Ei vielä, että pitää käydä eka vessamaailmassa, koska siellähän on oma maailmansa. Siellä on silleen bajamajoi ihan ympäri ämpäri, joku 50 bajamajaa, semmoinen suljettu alue. Niin joku maailma. Aivan. Et mitä sä ajattelit tänään? No Alkoon viinamaailma. Niin, vois käydä tänään terassimaailmassa. Joo. Me ollaan nyt tulossa siis tiskimaailmaan kohta. Sitä ei saa käyttää liikaa, niin kuin mitään tällaista Niin. bitsiä ei saa käyttää, mutta joku maailma. Me ollaan nyt menossa tonne ravintolamaailmaan pikkuhiljaa. Peppu Raivo Iski nyt puhuu Sonja Aiello. Ai niin kuin se otti sen BBL ja sit se samalla kun se promoo sitä niin kuin se omaa treeniohjelmaa, verkkokurssia, mitä ikinä onkaan, ja on silleen, että näin sä saat hemobunda ilman mitään. Ja sitten hän tekee sen itse operaatiolla. No niin. Mitä mieltä sä tollasena niinku lenkkeilevänä influenssari? Ja säkin oot ottanut siis BBL:n. No lenkkeilyhän tunnetusti siis kasvattaa aivan järkyttävän Hanurin. takakontin. Niin mua ei oikein, mä oon ruvennut miettimään, että vitsi kun ei niinku, mulla ei oikeesti ole mistään mitään, mä en oo mistään mitään mieltä ja mun pitäisi olla mieltä hirveästi. Eikö Peppu Raivo sulle tuttu? No siis vitsi kun olisi enemmän jostain mieltä, mutta tosta mulla ei ole kyllä hirveästi mitään sanottavaa. No mua viihdytti se, että se Sonja Aiello, meidän podcast-kollegamme, siis seisoi sen koko jakson, kun se nauhoitti sitä podcastia. Ja se ei voinut istua. No kun se ei voinut istua, niin se oli siellä koko podin silleen tälleen. Totta, niin muuten olikin. Ja sit se on silleen, sori mä en voi istua, kun mä teen BBL. Ja sit kaikki on silleen, että okei. Mut se on, et ei ota saikkuu. Niin. Se on istumatyössä, ei ota saikkuu, vaikka ei voi istua, niin respect. No et säkään ottanut saikkuu, vaikka sun poika melkein delas sinne sairaalaan. Se on totta. Et meidän pitäisi nyt tsekata arvomme Sonja Aiellon kanssa. Niin, no nyt Aiello kertoo Instagram-videollaan hänelle olleen tärkeää, ettei hän menisi BBL-operaatioon niin kauan, kun hän työskentelisi valmentajana. Aiello lopetti valmennuksen 8 vuoden jälkeen ja työskentelee nykyään podcast-juontajana. Eli sillä oli tällainen joku moraali siellä inessä, no, ja nyt hän hyvä. niinku, että se periaatteessa seisoo sanojensa takana, jos nämä no ovat ei se olleet. voi istuakaan, vittu.